No niin, minä kuulin, että ei ollut kovin herkku tilanne siellä. Se voi olla ihan vaikka kaula ympärillä, ei tarvitse Käs sinäkin tuommoinen liikaa? Onko niitä enemmän? Ei valitettavasti mulla on 3 päivää. On tässä näette takana. Näkee niitä pulloja ja kaikkea. Sama koneilla. Et saa vasta musta heitä välillä. Kädellä ruskaa uus top! Ole! Kattu hoittaa. Mennä vaan! Ota paine, Lampi! Saatais vaan startaa. Lampi! Altu, kunnolla nuo syötöt. Ja rauhassa laita. Jano Paavo, Jano, just näin. Tuki Evers, tuu tää pelattavaksi. Tänne, jatkuu. Allu ylemmäs. Reagoi, Rusko! Samu! Känni vei! Liikkuu, kierrätä. Muista Samu mitä puhuttiin, hyvä. Varaa 3 on. Ja elää. Ei siitä yksin. Altsu pyytämään, pelattavaksi laittaa. Pelattavaksi. Pyyvä sitä, kun meillä on pallo nyt. Huolella Vilho, huolella! Jees, hyvä puheenoa. Eteenpäin, jees, hieno. Paavo pyydä! Ota nopea Minni, kerkii! Tuki Minnille! Ei tule siinä! Tule! Jes, hyvä. Nyt oli hyvä Evers. Ilho tuki sinne lähemmäs. Rohkeasti vaan Veikko! No ja käänny! Anna mennä vaan! Huolella syötyt! Lampi ylös! Pallo Rusko nopeempaa! Linja ylös! Pelattavaksi! Esille! Maali! Vähän liikaa seistää hei siellä! Kun esiin sieltä selän takaa! Hakit tiiviimmäksi! Yrittää hei, älä mene Riku! Ei tarvii! Paavo pitää sen huoli siitä vasemmasta, joo hyvä! Veikko! Hyvä yritys! Huolella! Allu vapaa pelaaja kiinni! Älä kunnon paine sinne! Allu se 20-kin! Ei vaan Paavo! Veet otat sen 70.
Nyt iskee tuohon väliin. Väyritys! Ja nosti pallo, hyvä suoritus! Vaan Lukas, kerkeet, nopeampi oot! Hyvä syöttö, hyvä Elias! Väyrikäs Elias! Paavo! Se oli hyvä suoritus, että sä pysäyttänyt sitä palloa, kun annat mennä. Nyt Varso hereille! 5 minuuttia pelattu, ei ole nyt ollenkaan vielä omaa peliä näkynyt. Valmis vaan! Ei tullut! Anna mennä vaan! Hyvä pitkä! Evert poikki! Jees, ja käänny! Taku esille! Hyvä syöttö! Valtteri, nyt on hereillä, minä! Hyvä yritys Janoli! Luukas jää ylemmäksi! Luukas! Keskiympyrä! Nyt kun menette siis kentälle, niin nyt kunnolla sitten hommaa. Tuli aivan. Sama! Nouse! Harta! Mitä? Hyvä Peetu! Mene vaan! Hyvä yritys oli! Vie vaan Lampi, Piettämä! Tämä on sinun! Tukee, anna prässi! Alas vaan nyt! Pallo Rusko! Anna mennä! Hyvä Kassu. Luukas laittaa! Ei vaan laita! Rauni! Ei tule Leveri! siitä Ylös! keskelle. Kentälle. Anna mennä Reino! Lampi vaihto! Oikein tämä lampi. Puolella Veikko! Tulee Samu Saku! Osallistuu! Liikaa odotellaan tuolla. Sun vesipullo mesi. Severi, paina vaan Severi, jatka vaan! Hyvä Severi, paina vaan läpi! Reagoi siellä! Tulla esiin Samu Saku, hei! Liike! Vauhti! Tää vaan pallo pois! Ei voi odottaa sitä palloa siellä koko aikaa! Veikko! Lähetään Veikko esille! Itse vaan liikkeeseen Severi heti! Lukee! Kassu! Jees, Evert, hienoa ja mennään, go! Luukas heti paini, jos laittaa lyhyen. Severi, oikein laita! Seuraava alue se kolme. No niin, ja Luukas paine sinne. Ei, missä mä prässi Kustu on? palloon! Niko ylemmäks noissa! Alttu! Mennään! Tatu! Kerralla Evert. Bravo! Liekkeitä tuki! Tule Veikko! Vähän jalkakosketuksia ja herättelet jalkoja. Täytyy herätä jo hei. Liiket vaan. Allu! Ai, vaihto! Veikko! Kavennat sinne hiukan. Vasen pakki. Tulee. Sinun on hyvä. Veikko osallistu, Veikko! Hyvä Severi! Anna mennä vaan. Puolella!
riittävän yllällä. Puolen kenttää sinne kärki. Samu menee jo! Keskeltä! Huolella, Heirusko! Jatka! Mene Vanta tuu! Mene! Pomppa yli! Jatka! Painitta tuu! Hyvä saat sen Severi! Väyritys! Mene Akkia puolustamaan! Lasku, hei tuu ohi siitä. Osallistu, hei! Ei tule ohi, Veikko. Tähänkin. Kärjenkin tulla tuohon auttamaan tuon keskellä. Vaan tuu painetta sinne. Paine ylös linja! Allu se 20 kiinni! Hyvä Niko. Jätkä! Vapeetu! Vapeetu! Eetu alemmaksi tipu keskelle kiinni se siellä vieressä. Minni mukaan. Hyvä Severi! Mene vaan! Tuki Minnille. Paine! Hyvä Severi! Eetu lähempää kiinni vaan. Valmis juoksemaan. Ei tuu tiukasti kiinni siitä. Allu alemmas. Veikko! Tuvaitto! Poikki nyt. Hyvä Peetu! Se jatkuu. Severi voi laittaa. Varo selkä. Saa Hyvä haastapa. siitä. Hyvä Severi. Mene! Väyrit. Allu kiinni heti. Älä päästä. Miten se voi olla nyt, että se on ollut mainos vielä? Vanta tuu. Alas nyt. Jatko Rusko! Seuraa! Jaksaa alas tulla. Hyvä yritys Paavo. Niko vaihtoon! Veikko! Nouse Niko paikalle! Maalikohti! Vääritys! Tänne oma paikka tulee niin Niko vaan! Ei pitkä! Eilen sulke hienoa! Nousi jodosta jalalla. Allu lähemmäksi. Hyvä. Allu vaan Anne Severi koeta. Kato missä omia. Arvokas syöttö. Hyvä Allu tee keskemmälle. Nopeammin pallo liikkeelle. Alas. Hyvä Allu. Hyvä Veikko. Amo, se oli hyvä pelaaja. Ei väkisin Kalle on tyhjässä! Hyvä painettavaa! Allu. Hyvä Kalle! 20 Allu. Vielä! Jatku Rusko! Edelleen! Severi! 2 Paavo tiputa vaan! Maalin puolelta ota se Veikko. Maalin puolelta. Ja taas mennä, go! Mene Tattu! Hyvä Tattu! Ei kun Saku lähemmäs! Ja Severi alas. Alle Severi, pallo alle! Takaa pressi, tuolta saat pois! Hei, Samu Saku! Osallistuu! Otta liian kaukaa!
vaan. Severi ylös. Sinä kentällä! Vakalle! Annettaako nyt pitkällä? Siinä on 4 valakosta, ei mene läpi. No siihen se jäi just mihinkä minä arvasin. Edellä, tänne painavaa hei! Severi, Lähemmäs! mene Severi! Severi. Yes! Severi on siellä laajassa. Severi on laajassa. Next kentällä. Nyt kassu alas. Paavo, töitä! Hyvä Eetu! Hyvä Eetu, hieno nousu, mene vaan! Taku! Ai, hieno kasvu. Takuutu vaihto! Hyvä Severi! Anna vaan paine! Hieno! Niku, täysillä alas, et voi kävellä siellä kun vastustajalla on palloa. Nosta! Paavo lähemmäs! 3-8! Tuossa oli taas niitä, kun tää on Anna vakkattu! Allu 3-3 kiinni! Seppo! Ei kuule! Joo, Lani! Saman porukalla pallo peliin. Iljo! Hyvä Petu! Severi, mä... Ei, Samu lähemmäs sinne vähän, ettei tule liian pitkät väliin. Ihan perhana. Nyt tullaan pohjoisempaa. Niin se on joo. Tuossa on taas tullut monta viikkoa vähän enemmän pyöräinen, niin meillä olisi ollut paljon paremmin. Teillä nyt on muuta Hei, jatkaa peliä! Ei levitellä ollut käsiä, pelaattaa loppuun asti. Jos taas tulee maali, niin onko helpolla vaan, ja Evers pelattavaksi, Evers! Ei tuu pallo pois vaan, hyvä. Mä en tuu! Tatu! Hienoa, ja Paavo nousevaa Paavo! Reino! Yksi 1 maali! Haluut tehdä se maali! Ja pupposta ei jalaa kuule. Meillä on kaikki jätkeet etutulpa. Tulee! Hyvä Minni, ota siitä maali edestä. Allu vielä vähän aikaa jaksaa, kohta pääs vaihtoon! Mulla se on sitten Vielä pelissä! Sattuks nuo? Allu! Käytä vielä! Varo! Ei mumma! Ei mumma! Tuki alle! Severi, näytä! Tää kääntyy! Mene! Reino! 3-3 käyttävät koko ajan, pitää pitää kiinni se keskellä. Eli ihan perusratkaisu! Onks tää yksi Mäkin on Ranni vaan! Mene! Hyvä Revi! Vetoja! Oi. Hukkuu vetoon ja muistaa! On vielä olla siinä! Tämä vielä huolella. Kiinni. Siihen myös. Kato Veikko, Kalle liikuu! Mene vaan Kalle! Jees, hienoa! Kattu vaan! Käytä Paavoa! Mä liikkuu jo! Ai tää pakko se Vilhojan Sasunen, niin se ei tule paljon. Häh? Vilhojan Sasunen, niin se ei Niin alas! Jaksaa Veikko vielä! Severi se vaihto! Voitto! Lähde vähän leveämmällä, tosi kapealla koko ajan, kun ei oo mitään tilaa sit mihinkä sä menet.
Lähde leveämmältä, sit sä pääst maaliin kohti silloin tulee. Mene vaan! Mene! Hyvä Peetu, hieno oli. Nyt huolella se kulumaa. Porrastus. Halutaan se pallo voittaa nyt. Halutaan ne pallot, hei! Hyvä. Väärin. Vielä jatka Paavo, jatka! Toinen puoli! Veikko tehokkuutta, Veikko! Kaikille muille jaksaa pelata. Ei oo mitään vammoja. Vielä hiukan skarpataan. Tehokkuuteen maaliin. Täällä peliratkaisuja. No niin, Parsa, iloa peliin! Juu. Valampi! Heikko, aloita. Minkähän pojat istumaan tänne? Anna keskittymään ja... Ei oo liive niin paljon. Hyvä Parsa, maalille! Hyvä Erkka! Hyvä lukee! Hienoa! Maalille! Hyvä! Vielä saadaan! Sama! Hyvä nyt sieltä! Aattu rauha! Värkkää!
Ei. Varo! Toinen puria, te ollut pureen. Ei sitten voi olla niin. Luku! On kato levettänyt. Jaksaa, kastuu! Aliverusta mennään Hienoa! Semmonen verho. Musta verho. Aktiivinen! Hienoa! Hienoa! Hyvä Niko, hyvä Niko! Joo, sille! Niko! Veikko, Paavo! Nyt! Valella! Keskuta kautta toinen! Apu Paavolle! Jatka Paavo! Alaspäin. Pois nyt se pallo siitä. Tuva! Malil! Malil! Hyvä etu. Päivän. Tuva. Ees Reino! Mene Veikko! Hyvä Veikko. Anna mennä vasta laittaa pitkin. Ois mä mennyt ohi! Yes Veikko! Hyvä pois, Malil! Luke mennä jo! Kovemmat syöt no! Luke mene Riikka! Hyvä! Vapaa! Aparta! Luke me maalille! Reino menee isona pelaaja. Laittele taaksepäin Reino. Tiivistäkää! Joo, kyllä nää äskenkin. Kato, lähditä vaan siitä. Siitä Reino, kun pallo lähtee. Nyt lähdet panemaan maaliin. Nyt on! Mene. Oi, hieno oli! Kovempia Veikko! Hyvä koi, Valmiina! Veikko! Hakemaan! Jees, hienosti pelattu! Ja jatka! Liikkeellä! Malil! Äänesti niin. Hyvä Kalle, hyvin pelattu yhteen. Reino! No sieltä! Jatka, yes! Hyvä Lukas! Tuo jatkaa. Aloita se pallo! No niin, ja peli jatkuu. Liikettä siellä! Just näin! Hei Eetu! Eetu! Kato laita! Hieno Luke! Just tollasin! Luke! Laita! Takana! Luke takana! Tiedät mitä puolustat! Suu pelaaja Luke saa! Tiedät mitä puolustat! Älä laske ohi! Takapressi vaan! Hyvä! Hyvä! Se on toinen puoli. Ja poikki! Jees! Mennään näihin! No niin, ja nyt liikasti. Mitä täällä on vihreä? Yhtä 2 kuuria maksimissa! Perä! Valtteri jää sinne viivalle! Ja Paavo! Jees! Karusko! Koska tietää, että ei pelaa aina. Kuka on pisittämään? Alusta vaan hei! Severi. Ja myös se Tuva! Luukas alas nyt. Ja sille! Laittakaa nämä nyt Hyvä, mennään niihin Reino. palloihin! Hienoa! Ei Porsa, hieno! Vielä vaan Luku paina! Hyvä, Lukehan! Hyvä yritys! Yes! Hyvä Lukas! Veikko vaan maalille! Alaspäin! Takuu Kalle! Vielä Veikko kakkospallo! Hyvä! Hienoa! Veikko tupahko! Ja se veri! Sama! Jompi! Ja Reino samalla lailla
hyvä kuin äsken. Pikkusen sieltä taippaa. Paavo aktiivinen siihen väliin! Hyvä Severi! Helpolla, helpolla! Hyvä oli. Hyvä Kaurit. Käänny jo! Areeno. No ja sinne paine! Omat paikat. Paku, pelaa! Joo, ei sun pitää kevatiin. Ai vihun kun se vihun kautta. Niin, se ei täältä teemassa mitään laajaa. Omari vaihtoa odota! Kokkeele! Vetoja vaan heti kun mahdollista. Nopeammin. Nyt se kiinni. Hyvä Reino. Severi, jatka vaan laittaa. Jatka vaan Severin laittaa. Se on. Just hyvä yritys. Kun se tekee näin. Pelattavaksi, Eetu, pelattavaksi. Samu aktiivinen! Haltuun ne syötöt. Samaan sinne mennään, go! Yhdessä! Huolella Vilho, huolella! Hieno puolustus! Hyvä Lukke! Siitä vaan. Ota vettä. Voita, älä päätä vetämään! Nyt on Severillä tilaa! Tulla Severi. Pitäkää! Yes! Severi, kato! Severi! Kato Severi! Valtso! Mikkel! Come on! Hyvä Severi! Se mun ykkösenä vaan sitä! Hyvä! Vielä Veikko! Severi maalille Severi! Paavo esille! Hyvä! Hyvä oli! Hieno maali! Kalle Täisillä! Älä pallo kumppaa, Severi oma paikka! Hyvä Luukas! Veikko maalille! Luukas kun vaihto! Oikein laita! Hyvä Lukas! Kama! Hyvä puolustus! Kama! Teikö sä maali? Hyvä puolustus! Kalle! Kureja! Puhe! Severi siitä! Nopea uus. Ei! Hyvä Nuutti, älä jää Ei jää iholle kiinni! Lukas! Nyt pomppi! Niko mene! Pikku laita! Hyvä! Mehän istumaan. Tuo oli hyvä puolustus. Kyllä, 9 minuuttia. Mennä vaan Samu Täisille! Hyvä Lukas! Mene Reino! Nyt on hyvä! Reino siitä! Hyvä! Hattuun selän Kääntyy jo! Samu pelaa! Jalkoi! Niko, kato sinne se 3-3 oli sun takana. Täällä on tilaa! Kuljetaan! No niin nyt! Kyllä tepaita ois ollut. Reagoi Tatu lähemmäs nyt! Severi saa tulla meidän pomppiin! Vielä Severi! Hyvä Severi. Ajo! Pois se pallo siitä. Ei mitään! Peliä vaan. Lähitään kyllä! Kyllä me vielä voitetaan! Aino! Vaihto! Niko, tulee vaihtoon! Keskellä on aina. Kamaa! Ei mitään, Parsa, jatketaan! Peliä vaan. Alaspäin! Hei! Tuki Paavo! Peliä vaan. Alas! Siellä! Maalil! Jee! Hyvä Everti!
sanoo. Werner, vasen passi. Se ei ikinä juokse näin, vaan jos yhtäkkiä se tulee. Juutti, voitaan löytää, meillä on sinne ylivoima keskellä, pallo haltuun ja siihen vaan. Pallo on keskellä ja... Samu, Samme, osallistu. Täysillä, saat! Älä laittaa, vai elää sinne keskellä. Aktiivinen siellä, aktiivinen! Pallo ylös. Jano Kalle. Taistele itel! Kalle, tuki! Yes, Samu! Loistava! Nopea! Jatka! Yes, siellä! Nousee linja ylös! Siihen! Hei! Mennään vielä! Hei! Ja maalille! Maalin! Se! Jimi! Hei! Severi laittaa ylös! Mene! Jatka kai juoksua! Maali kohti! Hyvä Lukas! Severi vielä! Kaveria sinne! Suojas! Aavo vaihto! Samu! Ei vaan Samu. Tiputa topparit! Evert! Pelaa keskellä! Severi! Tatu! Mihin laitan? Tänään tämä laita, Niko tuolla. Loppuun asti vaan hei! Valellaan, nosta mukaan peliin! Tiputa! Aikaisemmin täytyy lähteä liikkeelle. Kalle jatka! Lukas menee aivan maaliin. Linja ylös tiivis! Nyt Veikko! Täysin Veikko! Täysin! Maaliin! Vakoutta Sivere, varo selkä. Pääsee! Jäätä alalla vielä on! Lukas on alempana! Ei oo. Leveä! Vähän taaksepäin. Alo siihen vaan! Älä Alu jää kahtomaan! Ettei nuissa Allu. Linja ylös Allu! Kyllä! Hei! Paine siihen, siellä. Jes, näin just. Kalle sille! Niko, Maaliin! vetää noistamaan rohkeesti! Jatku. Hei, kun nousun pikkusen ylemmäs! Vai joo! Älä karkaa! Hei, mulla ei jää erilleen! Ei mitään! Luukas! Hei! Se tästä! Tässä se tästä! Ei tarvii! Varmaan vielä vetänyt sen. Eetu, kaveena keskelle! Esille! Alemmat! Ei mitään! Sinne päin! Vielä! Vittu mitä? Alaspäin!
Täältä lähtee. Kaikki me... Tuplavee! Täältä lähtee. Nyt halutaan mennä siihen palloon kun tulee. Voitetaan. Täysillä vaan päin. Jopa se OK, Alas katsotaan. ja pysy nopeasti. Alku vielä kiinni, Ai niin, Samuja joo, eiku Duu. Ylös! Hyvä Riku, nyt Silkasin. Tänne! Kuvanut ylöspäin, läjä jalkoihin. Valella! Löysit Jaria. Eiku, tää on äidä varmasti. Anna tuki! Silkasin. Ville puhelu. Ollaan metsällä. Adu olemaks päin, totta! Malil! Olemme metsällä. Just siinä Kiinni siihen palloon. Entäs kun päiväni kalareissa? Hei, alaspäin! Yrkkää! Seuraava menne! Ilho, tuu vaihtoon! Hyvänä pelloon, niin... Täältäpäin kiinni! Ilkka, onko tilaa ympärillä? Aktiivinen vielä! Luukas, vasen laita Luukas. Siihen on paine! Kuinka on paine siihen? Ei tule ohi! Hyvä! Etoja! Malil! Ei mitään! Hyvä Vilo. Ei tule siitä! Helmo pelattava! Suhteen! Sä syötät laitteille jalkaan. Ja sit pystyy kohti. Täysillä pystyy joka kerta kun matullaan pallo jalassa. Ja sano se Veveri on tossa. Oikein vasen! Allu! Tuonne laittaa ja sanot menisi sinne. Hei, kärjet! Sinne puolelle. Lähemmäs palloa, lähemmäs sinne. Mene! Täysin maalin kohti! Ei se tarvitse näyttää. Ja vaan jatkuu! Ympäri ja suoraan. Aivan kieltä kiuri. Tää on kulma sinne. Menitte raskaan suoraan. Peetu, anna sinä! Anna mä kerran. Ja pyöräili. Vasempaan laitaan nyt! Ai Allu! Vasen laita! Luku oikein! Se polki siihen. Altuva! Nyt Rusko halutaan mennä ykkösenä siihen! Vielä! Arva mitä? Äijä! Äijä on ihan veri. Se on ihan veri. Vielä minuutti, Parsa! Pistä tällä Alas laita! Luukas liikettä! Heikko! Nopea heitto! Oli viukassa. Maalille Luku! Luukas! Tää vielä! Nopeeta! Ravinni. Kohta loppuu, vielä viimeiset tilanteet! Pallo alas! Vielä tästä! Nyt on rauhassa! Peetu on! Mennä vaan. Maali! Luki Evertille! Yes! Hyvä Vikolle! Jano Ever! Hyvä Ever! Nyt tehdään vielä, hei! Nyt mennään ykkösenä! Kiitoksia. Se oli. Oliko tää huono tulos molemmille? Joo, se on ollut vähän näin. Iso puolta. Hyvä Ramu! Hei!